Hypotekkiyhdistyksen toimitusjohtaja Ari Pauna, millainen on asuntomarkkinoiden iso kuva Suomessa tällä hetkellä? Iso kuva on selvä, eli urbanisoituminen, kaupungistuminen voimistuu ja nyt meillä on sitten 10-15 vuoden tähteen tiedossa sote ratkaisuja myötä. Millainen on asuntojen hintakehitys tällä hetkellä? Me hinnat ovat niin korkealle, että asunnonostokyky on koetuksella ja kohta katoaa halukin. Millaisia terveisiä lähettäisit asuntolainajalle pääsiäisen alle? alivelkaantuminen on nytin ylivelkaantuminen on out. Kiitos haastattelusta. Kiitos.